sunnuntai aamupäivää tätä Iisalmesta ja lähdetään käymään tuossa kylällä. Lähden käymään tuossa pikku asioita hoitamassa. Eipä tässä nyt kummia asioita nyt ookko, mutta kirppotorijuttu ja tämmöset, että ei se oo aakikkaan kirppotori, mutta käyn tuossa huoltoasemalla ja näin pois päin. Sitten Masterchefissä vois tulla jossain vaiheessa sitten semmosia oikein Masterchef-jälkiruokia. Creme brulee ja tiramisut ja tämmösiä. Nehän on oikein semmosia hienosta jälkiruokia. Minä aion hankkia vielä semmosen liekittimen, pikku, semmosen käsiliekittimen ihan käsimallisen, ihan pikkusen, niin creme brulee, niin se kun tekee loppu sitten ennen tarjoilua, niin liekittää siihen sokerin siihen pieleen. Se karamellisoettu, mitä vittua se tekee sillä, niin semmonen niin tehdään jossain vaiheessa. Masterchefin tason jälkiruokia. Se tietenkin niin se kokkihommahan voisi olla. Kyllä minun kokkas kyllä kiinnostaa sillä tykkä, että joku sitä sanoo, että kokki, semmoista koulutusta, niin, mutta se jos on, niin se pitää olla silloin aikuispuolen niin koulutusta, että jossa voisi jossain aikuispuolella käydä, että minä en tuonne nuorten puolelle lähde. En minä varmaan pääsisikään, mutta aikuiskoulutuksena. Se saattaa olla aikuiskoulutuksena vielä, että se ei olisi niin pitkä, se saattaa pari vuoden settiä olla, jos on sitä. Mutta pitää katsoa nyt ensin tuossa, kun tullaan mikä on nyt, tässä kuussahan se on se esivalinta siihen, mihinkä minä hajiin. Minä en ole vielä sanonut edes mikä se on, mutta minä sanon sitten, jos minä pääsen siihen. Vittu, minä rupean sitä enemmän sanoa. Ja sitten jos en pääse, niin sitten voin sanoa, että mikä se oli, ois ollut. Se ei ole missään telineessä, mutta se on tuossa penkissä kiinni. Siinä vitu istu pianoja välissä. Siinähän minä joskus pii aikaisemminkin. Mikä minä pemaarisesta. Riippuu nyt tosin katto, miten se tärisee tuon kuvaa. En tiedä heiluuko se kuva, mutta siinähän tuossa levii. Jouko tässä Masterchefistä, terve. Haluatko sinä mukaan tälle kaudelle? Ota yhteyttä nussitaantakahuoneessa.com. Nussitaantakahuoneessa gmail.com. Tälle kaudelle otamme vain naisia mukaan. Ota yhteyttä. Ciao. Vittu, siellä heiluu kirpputori. Kirpputori tavaraa lentelee tuolla peräkongissa pitkään vittu vasta.